Oletko siinä? Ja kas, siinähän sinä oletkin. Näin kuumana, kun mä puttelon, niin kuona irtoaa parrain. Se on mukavan kuulosta. Tai en minä tiedä, eikä se kuonaa vaan roiski. Joo. Eikös tuo toinen? Ei tänä mä huu kävelemään. No niin, nythän se on tuo. Ei tästä nyt tullu mitte. En nyt vietin 500 videota taas kuvaa. Se on täysillä tuo. Tää on 6 millin lootua. Jaha. Mitenkäs päin minä? Aika vaikeaa kyllä. Onko se mäntä vähän monttuneessa? Kyllä se on mäntävä monttu. Näin siis suunnittelitte tuohon palakki vaan tuohon lattianrajaan ja tuota montusta hitsoa, mutta teinkin sitten näin. Se on nyt siinä sitten. Onhan se isolla virralla ja oikeaan rautaan, niin toisella on ne hitsata kuin tuossa korihommissa, niin tuonne märänneisiin. On perun korta se pelti ja vaikka sitä kuinka hiot, niin siellä on ruostetta ja paskoja koripittiä.
Nämähän nyt on vaan niinku semmonen ekstra homma. Se hitsas hietapakkakin etupuskuriin. Siinä on tehty vaan semmonen... Tavallaan merkkiviiva vaan. Lämmittämistä ja taivutusta varten. Niin. Tavallaan siihen viivaan tuommoinen sauma vaan nyt sitten. Koska miksikäs ei. Paikalle vaan. Nämä sitten joskus otetaan irti ja hiotaan ja putsataan ja maalataan. Tänne pitää varmaan päätylevyt tulloo tänne. Tuosta tuon ehkä tuon terävimmän. Kulman kun leikkaa pois. No tältä minä nyt lähden konttorille, että... Nehän ei saa uusia vikoja kuulemma... Tai vissiin kateella, että... Eläkitarkastuksessa. En nähnyt missä viiva männö niin pätkii. No tuosta näks sitten paremmin. Joo. Oho, hyvä lopettaa.